Siksi otimme paria, koska lupaukset olivat niin suuret, että sitä piti kokeilla. Nimeni on Stefan Fred. Olen yksityisyrittäjä ja pääelinkeinoni on kasvihuoneviljely. Viljelypinta-ala on 4300 neliötä, josta 2800 on muovihuoneita ja minulla on myös vuokrattuna 1500 neliötä lasihuonetta. Käytämme kuumavesikattiloita lämmön tuottamiseen. Suurin haasteemme on öljyn hinta, koska käytämme lämmitykseen ainoastaan öljyä. Öljyn kulutuksemme ennen paria oli 100-120 kuutiota kaudessa. Oli vaikea uskoa lisäaineisiin ennen kuin kokeilin paria. Kun kauden loppupuolella rupesimme tarkastamaan öljytilauksia, hämmästyimme. Käyttöhäiriöt ja nuohous ovat vähentyneet. Öljyn tarve on huomattavasti vähentynyt sadon kärsimättä. Näin 3. kauden kuluessa tiedän, että muutokset tulevat parissa. Parin kustannukset olen säästänyt monen verran. Öljyn kulutus on vähentynyt noin 40%. Tulen käyttämään paria tulevaisuudessa ja voin suositella muillekin.